Terve, minä olen Markus Rantanen ja opetan Rockwaylla ukulelen soittoa. Olen siis valmistunut musiikinmaisteriksi Sibelius Akatemian kansanmusiikin osastolta pari vuotta sitten ja olen myös musiikkipedagogi Joensuun ammattikorkeakoulusta, tai paremminkin siis Pohjois-Karjalan ammattikorkeakoulu oli silloin. Se on virallinen koulutukseni. Mä soitan kaiken näköisiä kielisoittimia, pääasiassa kitaraa, akustista sellaista. Sitten mä soitan myös mandoliinia, eri kokoisia mandoliineja, banjoa ja tietysti tätä ukulelea tässä, eri kokoisia ukuleleja myös. Sen lisäksi mun harrastuksiini kuuluu semmoinen, että mä keräilen ja soittelen vähän tuollaisia omituisempia soittimia, kuten kampiliiraa ja säkkipilliä. Ja mun arki koostuu pääasiassa siis tällä hetkellä siitä, että mä opetan Helsingissä Käpylän musiikkiopistolla. Ja sitten mä opetan myös Laitilassa, siellä kansalaisopistossa, sitten Uudessakaupungissa musiikkiopistossa ja välillä käyn myös Raumalla pitämässä erinäköisiä kursseja. Sitten mä myös pidän aika paljon ukulele-kursseja, muun muassa täällä Käpylän musiikkiopistolla. On paljon viikonloppukursseja ollut tästä ukulelen soitosta. Sitten myös muualla Oriveden opistolla on käynyt opettamassa. Ja sitten myös yksityisesti pitänyt kursseja eri paikoissa. Mutta toki en ole pelkästään opettaja, vaan sitten myös muusikkona toimin, soitan erinäköisissä bändeissä, esiinnyn myös yksin jonkun verran. Ja sitten mä myös olen säveltänyt musiikkia ihan rahasta niin sanotusti, muun muassa Ylelle ja sitten muutaman produktion Ylelle ja sitten teatterin myös. Lasten teatteria, sitten ihan aikuistenkin teatteria. Mitä muuta sitten musiikin kanssa tulee tehtyä, niin sävellän ja sanoitan sitten musiikkia myös omaksi huvikseni. Musiikki on paljon muutakin kuin työ ja harrastus, se lienee jonkinlainen elämäntapa. Tämä tältä erää tässä. Toivottavasti viihdytte ukulele-kurssilla.